Joo, hyvää päivää ja tervetuloa Nastolan 17 rautalankafestareiden aloitukseen. 16 Strings. He ovat tässä. Ensimmäinen, ainakaan veikkaisin näin, niin kuin urheilukisoissa kautta pesäpalloottelussa, mitä ainakin meillä päin tuolla pitkällä maalla pelatahan. Mutta siis me ollaan tultu kuitenkin tuolta etelän suunnasta, me ollaan kaikki ajauduttu sinne ja ollaan tänään siis 60 Strings, eli ei mennä alusvaateosastolle, vaan kyllä ne on niitä nauhoja, mutta miten sen vaan sitten haluaa miettiä, koska kyllähän se aina kuuluu sitten tähän rautahenkisyyteen, myös se sellainen pieni pin-up-henkisyys. Ja tänään aloitetaan. Kukilla. Hyvä teema, koska ei saadakaan. Meidän kohdalla ei saada, me tilattiin se näin. Nyt on hyvä luvata, katsotaan mitä käy. Mutta esitetään sadetansseja teille yksi jos toinenkin. Olkaamme hyvä, saa tanssia ja laulaa ja mukanakin varmasti. Ja saa äänestää käsin, jaloin tai huutain, miten vaan.